Ciao! Meikäläinen Etsiä, tervetuloa uuden videon pariin pelaillaan Hunger Games ja Mindflixissä! Yksin tällä kertaa on mopissa Kiko Shan, Skitillä, Barbarian ja Backillä Huawei 30X Infinite, mitä Faithful Editillä. Aas. Huawei Faithful Edit. Kyllä, se on. 32X. Joku edittäis Huawei Mac ja teki sit Faithful ja teki sit niinku semmosen kiva. Ja, tässä on lopputulos. Ja nätti. Ihan pirun nätti, jos etten sanoisi. Okei, täällä ei ollut chestia. Jaa. Ois sit tämmönen. Mulla on mun polvessa hyttösen porema ja siihen kutittaa ihan homona. Mä en tykkä siitä, että siihen kutittaa. Joo. Saatiin fishing rod. Chestplate. Onkohan täällä joku? Täällä varmaan on joku. Miten täällä ei oo ketään muka? Aha, okei. Okay. Ei tää taas lootattu, mitä? Onks joku kuollu vai miksi niinku... Miks tätä ei lootattu siis niinku silleen hupsusti? Mitäs? Oi, pefkele! Tota ei ollu tarkoitus todellakaan tehdä. No, mut joo. Mennäs jatkamaan elämäämme. Täällä ei paljon enää pelaajia, 11 pelaajaa enää. Ja mä en oo nähnyt vielä yhtäkään. Joten pitäis mennä varmaan ettiin. Joku tappoi itteensä. Vai oliks tossa pari enemmän kolmosia? Katsotaanko täällä lisää nyt 3-3-3. Ja 3-3-3-3-3. Mitä on kolmos tossa? Mä en tiedä. Mut joo. En tiedä. Hei, come on, miksi? Mulla ei mitään puhuttavaa. Mulla ei siis mitään puhuttavaa ja mä en löydä ketään ja niinku, niin. Ihan tyhmä peli. Kaikki muut löytää toisiaan, mutta en mä sit löydä ketään. Come on. Nyt ihan oikeesti, mä haluun jonkun luo. Mä haluun tapella jotain vastaan. Mä en halua kuolla sille, mutta mä haluun tapella sitä vastaan. Siis mä en oikeesti löydä ketään. Mä vedän näköjään semmoista kuin No Friends Challengea. Mä oon aika piru hyvä siinä. Okei, nähtiin se tappela. Okei, se vetää monta soppia. Okei, mennäänkö oikeesti rektataan tää? Mikä meillä ei oo arveita? Tossa yks. Vitsi ois pudonnut sinne vetää. Vedit mut mukanas, hei! Lol, juke! Okei, mennään tänne. Ja käydään enchanttaamien. Miten? Meillä ei oo mitään parempia housuja muka. Okei. Käydään enchanttaamien miekka ja sit käydään tekemään pirusti arroita ja koitetaan rekpata niillä kaikki. Mut siis toimii ihan piru hyvin toi fightti. Äsken tossa. Okei, ihan arvelta. Se ei koskaan ole pahasta minulle. Okei, no niin. Me saadaan 9 arvia yhteensä. Mut joo. Siis toi oli oikeesti aika jotenkin tosi helppo fightti. Mä tiedän miksi. On tuntuu tosi helpolle ja se onnistui tosi hyvin. Mennään midiin päin. Siis toi alaviiva-alaviiva-yks oli äskeisessä pelissä mun kanssa. Ja siis hän vähän rektas mut ja mua vähän suolattaa, mutta... Enemmän mua suolattaa se, että se on edelleen tässä pelissä ja se vaan rektaa kaikki 90 levelistä täällä, joten... RIP minä taas. Silloin taas Archer-kitti varmaan. Oletan. Missä on suppli?
1983320. Me ei ole kyllä lähelläkään, mutta se on täällä päin. Oli se oli 298320. Eikö hetkinen, 298 tänne päin. Ja 320 on tänne päin. Tuolla se supliossa. Koitetaan käydä siellä ja ottaa se. En mä tiedä. Toivottavasti ei rajoitu vastaan. Jostain syystä mä en oikeasti löydä täällä pelaajaa jotain. Ah, tässä on tää. Missä on FK tuolla? No ainakin hän on saanut suplin. Halleluja! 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 Yes, please. Why? Miks tää ei oo GG? Miks toi ei oo GG? Just both spam it at the pur. So. Tää oli tämmönen peli. Suolainen kolmossia tollekin. Oho. Oh my god, toi suolainen. No niin, mä röhtäisin. GG. Kiitti kun katsoitte. Toivottavasti tykkäsit, jos tykkäsit, ettekään tykkäsit, tilatkaa kanava. Ja mulla ei ollut oikeastaan muuta, joten se on seuraava video asti. Ciao!